kissa näkyy tuossa. Mikä? Se on tarkoitus. Kato miten siellä on jalois. Okei, aloittakaa! No niin, aloittakaa. Okei, eli tää on nyt meidän tämmönen... Mä en tehdä meidän uutta blogia tässä, mutta... Tää on uudistaa meidän blogia. Ja tän... Meidän blogijutun nyt löydätte. Mistä me löydettiin sen? Eli se oli... Mikä se osoite oli? www.letseatcats.com .com tai ihan sama, mutta se löytyy bloggerista. Blogpost. Niin. Eihän se... Nerakutia. Okei, uudestaan. www.letseatcats yhteen kaikki. .blogspot eiku bot tai joku muu vastaava. Blogspot. Ja sitten siihen laitetaan sitten vielä se fi. Fi.com ihan sama. Niin. No se löytyy kuitenkin, pistätte siihen. Ja sit blogin, se löytää myös Googlesta meidän blogin nimellä, eli Welcome to the Rainbow Submarine. Elikkä tervetuloa sateenkaari sukellusveneeseen, mut Welcome to the Rainbow Submarine. Ja sit meidän mottohan, every time you see a rainbow, God is having gay sex. Se on vaan niin sepöä. Okei. Martsu voi aloittaa. Joo, Martsu aloittaa. Mitäs mä aloitan? Aloittakaa te, koska mä juon vielä tätä mun. No mä voin aloittaa. Okei. Eli mä oon Porkkana ja mä asun Kortelassa. Ja Ei niitä mä tarvitse kertoa. No ihan sama Kortelassa, ette tiedä missä se on. Mä asun Korpelassa. Korvessa siis. Korvessa. Samalla partaa, sit mä syön sen, sit mä syön omalle. No niin. Ja no mä käyn näytelmäkerhoon, mä tykkään siitä niin paljon, mä odotan aina keskiviikkoa sen takia. Mulla ei oo tällaista. Ja sit mä tykkään piirtää ja mä tykkään pyöräillä ja kaikkea. No kaikkea tommoista kivaa. Mulla on vähän sekojuttuja. Huono aika sekainen ja... Vähän sekoi juttui vai? No. Vähän vai? No joo, niin. Tossa on varmaan. Okei, minä varmaan. Martsu? No kai mä sitten... Eli mä oon Martsu, joo. Ja mä harrastan nyt tällä hetkellä sukeltamista. Se on mulle niinku rakkaus. Siis mä sukelluskalastan, niinku ampun harppuunella niitä kaloja semmosia, mitkä ui siellä jo kivasti. Joo. Ja sitten harrastan pianosoittoista, mä harrastan aika kauan. Ja mun täytyy vielä harrastaa sitä fysiluokkaan saakka. Joten mun on pakko harrastaa sitä, vaikka mä en jaksaisi. Sitten harrastan vielä tanssia. Tanssi on kanssa ihanaa. Ja mä laulan tosi paljon. Sitten mulla on hamsterissa, niin on Pikachu. Ja siis muutama keksitte sitä, niin no mä asun Pyllyssä. Joo, Pyllyssä. Joo, Korvessa mä asun Pyllyssä. Niin. Ja sitten mä asun. No niin. Ja se on Pyllystä vähän kauempana, syvemmällä. No okei, mä en. Joo. Ja mulla on isoveli ja äiti ja isä. Ja mä tykkään piirtää ja olla kavereiden kanssa ja uida. Ja mitä nyt perustit, että mä kyllä ihan perusamu. Mitä nyt kuvittelet, että millä mä nyt näytän? Mut nyt Sanna voi jatkaa ennen kuin mä rupean höpöttämään jotain esittäin kummallista. Okei, eli mä oon Sanna. Ja mitä mun pitää kertoa? No, tää on mun koti, tää on mun huone, erittäin sekainen sellainen, sori vaan, anteeksi teille kaikille. Ja, no, jos kaikki kertoo perheestä, niin saan Korkana kertoa. Niin, mulla on hieno perhe. Tosi kiva perhe. Paitsi mun isäpuolet ja äitipuolet ja tälleen. No äitipuoli menee, mutta isäpuoli on sika. Niin, henkilökohtaisuus. Niin, ja mulla on eläimiä, mulla on kolme kissaa, 1 pupu ja 6 koiraa. On mulla enempää. Ja sit mulla on Porkkana niinpä tietenkin. Niin. Ja no, yhden kissan nimi on Helmi, toisen kissan nimi on Hattara, toisen nimi on Kreme, Pupun nimi on Pupsi. Ja sitten koirien nimit on Ninnu, Nappu, Nana, Nekku ja Niksu ja Nessu. Sanoinko se jo? Hei! Sori, se on vähän tämmönen. Hei! Niin, ja sitten mä kerron jotain itsestäni. Eli, no mä en harrasta periaatteessa mitään muuta kuin niinku piirtämistä. Mä rakastan tosi paljon piirtämistä. Ja sitten mä harrastan blokkailua, totta kai. Mullakin on blogi sitten. Ne näkyy siellä vieressä sitten. Se on vaan vissiin sit, jos sä katsot telkkariruutu, ei kun tietokoneruutu, niin se on siinä oikealla. Täystä. Okei, mä jatkan itsestäni. Eli, no mä en harrasta periaatteessa mitään. Paitsi, no, piirtämistä. No mä oon vähän erilainen, että kaikki pitää olla erilaista. Että mikä ei saa olla niinku tavallista. Että se on tosi ärsyttävää, jos mun mielestä joku niinku musta on tavallista. Ja sit mä en tykkää siitä. Niin.
Mitä sun pitäisi kertoa? Hei! Se on terotin! Se ei ole tavallista, että sun sängyn alla on patja ja siinä on terotin plus nappi. Ja se lukee Imagine. Niin. Mitä sun voitaisiin kertoa? No hei, mä voin vielä kertoa, niin mun perheessä on isä, äiti, 2 siskoa ja veli. Ja sit mulla on, joo, ja sit mulla on 1 koira. Ja, mulla on vielä, niin mä hamstraan tavaroita tosi paljon, se on kauhean ongelma. Mä kerään Purnukat. Mukana! purnukoit, mainoslehtisiä, läkerropakkauksia on tällä hetkellä joku 12. Tälleen. Mut niitä tulee vielä lisää. Mä tykkään. Okei, mä voin kertoa mitä. Mä hamstraan pulloja, törkkejä, kaiken näköisiä söpöjä. Kiviä. Siipukoita. Joo, simpukoita kiviä, niitäkin. Okei, toinen söpö. Plus! Sanon mä karkkipapereita. Teit sä- Karkkipapereita. Koska mä tein niistä tauluja, niistä tulee niinku ekotauluja. Ja ei mitään muuta. Mä hamstraan vain piirustuksia ja vähän kaikkea muuta. Kaikkea tilpehööriä. Mä rakastan Niin, kaikkea piirustuksia täällä tosiaan. Sanna kyynelhanavatkin niitä. Anna nyt mun kyynelkanavi! Mm. Tos meidän äiti ei kotona. Niin. Ja Okei. se on tietysti Keksitään me mitään muuta? En mä usko. Mä- Eiköhän tää riitä. Voitais Voidaan lopetella. tehdä näitä lisää. Joo. Sano mitä sä teet. No se on pallo! Okei, me sammutetaan tää ennen kuin me kaikki kuollaan tänne näin. Joo.